Ja meillä on vieraana tänään kirjailija Riitta Jalonen. Tervetuloa. Ja häntä haastattelee Petra Mansonen sitten Tammelta. Joo, tuli suosionosoituksia sieltäkin. Lämpimästi tervetuloa. Ja vielä sen sanon, että tuolla on semmoinen yksi räkki tuolla takana jossain. Mä en tiedä, mihin se nyt siirtyi, mutta siellä on Riitta Jalosen edellisiä kirjoja. Ja täällä on tilaisuuden jälkeen sit mahdollisuus myöskin ostaa niitä kirjoja. Tervetuloa. 20 euron hintaa. Kiitos. Täytyykö testata, kuuluuko? Te olette tietysti testannut niin monta kertaa. Että. Okei, joo. Tervetuloa munkin puolesta. Mä oon tosiaan Petra Maisonen Tammesta ja on vierana täällä Riitta Jalonen. Tosi hauska päästä taas jututtamaan Riitta sua. Kiitos, kiitos. Aiheena on nyt Riitan viimeisin romaani Omat kuvat, joka ilmestyi viime elokuussa. Se kuvaa kirjailijan matkaa Sveitsin Davosiin, Thomas Mannin taikavuoren tapahtumapaikoille. Mutta se on sitten samaan aikaan myös jollain tapaa tämmöinen retrospektiivinen näkymä kirjailijapäähenkilön elämään, hänen teoksiinsa ja niiden teosten syntyprosesseihin. Mistä tämä Omat kuvat sai alkunsa? Mulla ei ole sillä lailla selkeitä alkuja tavallaan, että kirja alkaa tästä ja että mä tietäisin heti, mistä se alkaa ja mistä se kertoo, vaan alku on tavallaan hämärän peitossa. Ja se ehkä, mistä mä oon aikanaan käsinkirjoittamalla sen aloittanut, niin se voi olla siellä keskikohdassa tai loppupuolella. Eli se ei noudata sitä ensimmäisen version, niin kuin tavallaan, jos sanoisi semmoista syntymäpeittoa, missä se mun kirja on. Ja mä en tiedä oikeastaan, mistä kirja edes kertoo, ennen kuin mä oon aikani kirjoittanut sitä, että koska mun tyyppisellä kirjailijalla ei ole etukäteissuunnitelmaa. Mä oon yhden kerran yhden romaanin kohdalla tehnyt etukäteissuunnitelman, se oli A4, ja se on mulla tallessa vieläkin, niin siihen mä kirjoitin, se oli Rakkauspuistot-romaanin aika uran alkuvaiheilla. Kirjoitin, niin kuin kuvittelin talon ja piirsin polun, ja sitten taisin laittaa tulipalo, jotain tällaista. Ja sitten mä puristin itselleni päätä, että ei näin, ettei se tällä lailla tule. Eli alku on hämärän peitossa, kun se oli se kysymys, mutta siitä se sitten vaan syntyi. No sä viittasit tässä, että sä kirjoitat käsin. Kertoisit sä vähän siitä sun käsin kirjoittamisesta? Se on musta kauhean kiehtova prosessi. Niin, se yhteen aikaan, siis pääsääntöisesti kiinalaisiin silkkikirjoihin on kaikki kirjat tulleet. Toi kirkkaus tuli erilaisiin kirjoihin. Ja siinä on, mä ehkä huijaan itseäni kahdella tapaa, kun mä kuvittelen, että mä kohta aloitan vaikka 2 viikon päästä kirjoittamaan. Silloin mä melkein tiedän, että mä aloitan välittömästi, koska silloin mulla ei se aikakaan ole niin kuin tietoisuudessa. Vaan, ja sitten se vaatii sen kynän ja paperia. Ja semmoisen ikään kuin luvan epäonnistua. Siis luvan sille, että mä vaan kirjoitan, ja jos ei siitä tulekaan romaania niin, tai romaanin pätkää tai jotain, niin sitten se katoaa. Ja jossain siellä niin kuin tulee kuitenkin semmoiseen kirjalliseen myllyyn se käsikirjoitus. Sulla on sitten paljon tämmöistä käsinkirjoitettua tekstiä siellä silkkikirjoissa, niin mistä sä sitten niin kun lähdet kokoamaan sitä romaania? Miten sieltä valikoituu tästä tekstimassasta erilaisilla käsialoilla, niin kuin sä oot kertonut kirjoitetusta massasta, se romaani? Joo, tosiaan käsialoja on monta, että yhdellä sivullakin voi olla vaikka
3-4. Mä siinäkin jossain elämäni vaiheessa tein semmoisen määräyksen itselleni, että 3 on maksimi. Mutta kyllä sitten aika pian piti antaa periksi, että semmoinen 8 on pyöreätä lapsellista kiihkeä sellaista ja siis todella monenlaista. Mutta että mistä mä tiedän sitten, mikä näistä tulee siihen lopulliseen käsikirjoitukseen, niin siinä vaiheessahan kustantajallehan ei voi viedä tällaista hämärää peitossa olevaa. Voi kokeilla. Mutta siis, että tietokone on tuossa ja sitten ne käsikirjoitukset on tässä. Ja sitten sieltä mä alan tavallaan, se on aikamoinen sellainen, jos sen kuvaisi graafisesti, niin yhtä siksakkia mun päässä käy, koska se niin kuin ommeltuu kohtiinsa. Ja se on aika spontaani vaihe sekin. Ja sitten mä ruksaan sieltä niin kuin joko hylätyt kohdat ja sitten jonkun, joka mä tiedän, että ei tule tähän, niin sitten ok, palaa, tutki. Siinä on niin kuin itselle semmoisia viitteitä, että mitä mun pitää tehdä. Näin. Mut lähdet sä sitten kirjoittamaan jotain kohti sinne muistikirjoihin? Se kohti tulee varmasti sitten myöhemmin, että mä lähden, taidan käyttää sanaa umpihanki tuossa omissa kuvissa. Eli semmoinen tunne mulla, että mä menen sinne umpihankeen. Ja sitten jos kuvitellaan umpihanki, niin siihen tulee askelia ja sieltä se sitten. Ja tavoite, se selkiytyy hiljalleen sen työn kuluessa, että sekään ei ole niin kuin kirjoitettu kiveen. Että sitten, mutta kyllä mä sitten jossain vaiheessa tietenkin tiedän, että mistä on kysymys. Että se on jo hyvin, jos mä otan tämän esimerkiksi, mitenkä sen kuvaisi, vaikka rakkausmuistot, niin se oli sellainen tapahtuma, että siinä mä näin ensimmäiseksi semmoisen ikään kuin muotokuvan, joka oli täysin peitetty, mutta mä tiesin, että siellä on tämän kirjan päähenkilö. Ja sitten kirjoittaessa minusta oli koko ajan sellainen tunne, kun mä tutustuin häneen paremmin, niin että mä revin siitä näitä tavallaan päällystä pois ja sitten se paljastuu sieltä se ihminen. Niin tämä nyt oli yhden kirjan kohdalla tämmöinen visuaalinen voimakas tunne, mutta sitten tässä omissa kuvissa, niin missähän vaiheessa, varmaan aika loppupuolella, mä oon ymmärtänyt, että se käsittelee aiheita ja asioita, joita mä oon käsitellyt jo aika monessa edellisessä kirjassani. Jopa esikoisteoksessa Enkeliyöt, joka ilmestyi siis 1990, eli kun siitä 32 vai 33 vuotta tulee, niin mä luin sen sitten uudelleen ihan sen takia, että nyt mä taas näin siellä niin kuin yhtymäkohtia, jotka liittyy tähän. Siellä on jo mun kiinnostus mieleen. Siinä on tyttären ja äidin suhde, sitten tämä mielenosuus on iso ja rakkaus. Sitten siellä on kirjoittaminen. Siellä on hiekkakasa, jossa on semmoinen pieni poika. Ja nämä on kaikki niin kuin kasvanut sitten tähän omiin kuviin erinäisten vaiheiden kautta. Tavallaan se ydin on pysynyt samana, mutta se minkälaisena tarinana se näyttäytyy, niin on sitten eri kerroilla erilainen. Ajattelet sä näin? Niin joo, ja sitten varmaan niin, että minkä tarinan se mieli, oma mieli on pystynyt kohtaamaan, että kirjoittamisessa on kysymys paljon mun kohdalla siitä niin kuin sen mielen rohkeudesta tulla ikään kuin ensiksi, se tulee siihen käsikirjoitettuun versioon ja sitten se siirtyy kirjanomaiseen versioon. Ja mulle käy niin monta kertaa, että mä itse myöhemmin sen tähden, varsinkin ennen, en nyt ole, luin sen Enkeliyöt, mutta mä oon palannut aina lukemaan mun vanhoja kirjoja. Monihan hylkää ne ja sanoo, että
no olluitta ja mennyttä, niin mulle ei ole, koska mä tiedän, että kun mä luen sieltä, niin mulle tulee ikään kuin sähköiskunomaisesti jopa niin kuin oivalluksia, jotka ikään kuin paljastaa mulle itselleni tärkeitä asioita. Että ne on siellä ollut peitossa, mutta mä oon kirjoittanut ne kuitenkin ulos. Ja sitten esimerkiksi enkeliöitä lukeessa niin meni nyt siis 32 vuotta, että mä sieltä näin, että ne kohdat, mitä mussa on rakennusaineina, niin ne on jo jollain lailla siellä. Että se on hirveän pitkä prosessi tämä kirjoittaminen. Ja välillä on ihan semmoisia sulle selvästi semmoisia tärkeitä lauseitakin, mitkä on saattanut olla. Mulla tulee mieleen se risu korjaa rikki menneen, joka oli, oliko se siinä veteen pudonneet, ja sitten se toistuu. Joo, se on ollut sillä lailla, se on ihan mulle itselle ollut pelastava lause. Siis, tämä menee nyt aika henkilökohtaisen, mutta mä kirjoitin sen käsikirjoituksen 2000 jotain. Onko se ollut sitten se 6-7, ja sitten me sinä yönä jouduin sitten sairaalaankin, mutta siis ihan fyysisten oireiden takia, niin siellä mulla, mähän kirjoitin sitten, sain sen kustannussopimuksenkin sen sairaalaan ja kirjoitin sinne allekirjoituksen, niin silloin mä muistin tämän lauseen, risu korjaa rikki menee, niin se oli kantava lause, jonka mä olin tehnyt itse itselleni etukäteen, että mutta mä ajattelin enempi sitä lausetta, joka on ollut ehkä, jonka mä oon tietoisesti laittanut nyt tähän viimeiseenkin romaaniin, että kaukaa takaisin lähemmäksi ja luo. Se on sellainen, en mä osaa sanoa, onko se kolmessa kirjassa vai jopa neljässä piilossa, mutta tässä se mä... koska mä ajattelen, että siinä kiteytyy mun tapa kirjoittaa. Että miten mä koen omat kirjani, että ne ikään kuin kaukaa takaisin, siis se, mitä on esimerkiksi tapahtumat, lähemmäksi, hiljalleen siis, ja sitten luo, niin sitten se on niin kuin kohdallaan. Ne on kohdakkoon se tapahtuma ja se, mitä mä oon kirjoittanut ja mitä mä oon sitten ymmärtänyt. Tuon lauseen kohdalla mä ajattelen aina kirkkautta, joka mä oon sulle joskus sanoinkin sen, että se on jännä, että se tuntuu jotenkin todella henkilökohtaiselta romaanilta, vaikka sä kirjoitat ihan toisella puolella maapalloa asuneesta ihmisestä. Miten se on mahdollista? Niin, että jos ajatellaan, että sanet frame tuli kaukaa takaisin lähemmäksi ja luo, niin sellainen läheisyyden tunne totta kai, kun kirjoittaa toisen ihmisen elämään liittyen niin kuin hänen, miten sanois, ei tähtihetkiä, vaan virstan pylväitä, jossa välissä on sitten matto, jossa kirjailija on niin kuin oman itsensä kanssa ja siirtää niin kuin omia tuntemuksiaan siihen nimettyyn kirjailijaan, Janet Frameen siis tässä tapauksessa. Ja mullahan meni todella kauan siitä autobiografiasta, että mä pystyin sitä lukemaan. Hankin sen jo 90-luvulla Uudesta-Seelannista ja sitten luin sen vasta nyt sitten tässä kirkkautta ennen, mutta huonosti, koska mulle tuli siinä niin monta sellaista näitä sähköiskuja, että jotka sitä omaa kirjoittamista työnsi. Et siinä ehkä tätä kirjoittamista voisin kertoa konkreettisen esimerkin. Mä en muista, että onko siinä 5 vai 6 osaa siinä kirkkaudessa, mutta viimeisen osan nimi on Kakapo. Ja se osa syntyi sillä lailla sen alku, ennen kuin edes koko muuta romaania olin ajatellutkaan kunnolla. Ja Helsingin Sanomissa oli iso artikkeli Uhanalaiset linnut otsikolla.
Ja mä rupesin sitten katsomaan niitä lintuja. Ja sitten siellä oli uusiseelantilainen pöllöpapukaija, eli kakapo. Ja samalla hetkellä, kun mä sen näin, niin mun mielessäni säkenöi vaikka mitä, niin kiivaasti, että mä repäsin sen. Ja mulla on nyt sitten muistikirjassa päätön kakapo, koska sitten mä seuraavaksi ryntäsin noin, minulla säästetään noita kirjekuoria, koska ne on nopeita, nopeampaa jopa kuin se muistikirja, koska niitä voi olla eri puolilla. Niin sitten syntyi se viimeisen osan niin kuin tärkeimmät ajatukset. Eli mä kakapoa uhanalaista lintua päättömänä kuljettaessa, niin tajusin, että tämä kuvaa Janet Frame ja uhanalainen, mitä hän oli siellä Uuden-Seelannin mielisairaala vuosinaan. Samoin totta kai se sitten niin heijastui kirjailijoihin ja taiteeseen ja muuhun uhanalaisuuteen, että tämmöinen tarina siinä tämmöisen konkreettisena esimerkkinä. Vastasinko mä nyt siihen, mitä kyllä, sä taisit vastata. Joo, koska mä lumeuduin itsestä kakaposta. Siinä, kuten sanoit, niin siinä käytettiin paljon tämmöisiä niin kuin, tavallaan niin kuin rakennusaineena ihan tosiasioita sieltä Janet Framen elämästä. Ja tässä omissa kuvissa puhutaan paljon toden ja fiktion suhteesta, siitä miten kokemukset heijastuu. Kokemukset ja eletty elämä heijastuu siihen kirjoittamiseen ja teoksiin. Ja sitten kuitenkin siitä, että fiktio ei ole mitenkään todellisuuden kuva. Romaanin tapahtumat ei ole totta. Siinä tulee jännä tunne, että kirjailija niin kuin ikään kuin saman aikaan kirjoittaa omasta elämästään, mutta ei kuitenkaan kirjoita. Mitä sä ajattelet tästä? Joo. Ensiksikään omasta elämästä ja itsestään ei pääse, vaikka mitä tekisi kuka tahansa, niin irti. Että sehän on ilman muuta niin kuin siinä, kun ei tähän paikalle tule silloin, kun mä kirjoitan, niin kukaan toinen sinänsä. Mutta sitten, eli niitä, no tavallaan niin kuin jopa aarrearkkuja ne omat kokemukset. Ja siihen, kun liittää se fiktion suojan, mä edelleen tunnen olevani fiktion suojassa, vaikka eräs arvostamani kriitikko sanoi, että Riitta Jalonen on nyt astunut fiktion suojasta pois. Niin mulla on koko ajan sellainen tunne, että mä oon siellä ollut niin kauan, että mä oon yhä siellä fiktion suojassa. Se on suoja, jonka turvin niin kuin voi käyttää tiedostamatontaan täysin turvassa. Siis suoja tulee myös, niin kuin, koska se on siinä kirjailijalla, niin se siirtyy kyllä sitten lukijallekin, että vaikka olisi vaikeita asioita vaikka kuolemasta, niin se lukija pystyy sen sanojen suojassa tässä tapauksessa, eli fiktion suojassa lukemaan. Jotenkin näin, että se on sellainen, se on niin kasvanut kiinni tähän ympärille, että vaikka kuinka sen aineiston hakumatka olisi ollut hyvin omakohtainen, niin se muuttuu. Että jotenkin mä oon ajatellut, että kieli on tietyllä lailla mielenkuva. Ja se on kuitenkin sellainen, joka on, kuvaa sitä mieltä, mutta sen kuvan voi kukin lukijakin ymmärtää omia kokemuksiaan vasten. Että niinhän se ilman muuta menee. Että toivottavasti olisi niin kuin kielisten monen ihmisen mielenkuva. Sä puhuit, kuinka fiktio antaa suojaa sekä kirjoittajalle että lukijalle. Ja sitten toisaalta puhut myös tässä omissa kuvissa siitä, tai siinä puhutaan, että kirjailija on myös sijainen. Kirjailija on oman itsensä sijainen, mutta myös lukijan sijainen.
mitä sä sillä tarkoitat? Joo. Se tuli jo siinä kirkkausromaanissa Janet Frameä ajatellen, niin tiettyllä lailla mä ajattelin, että mä oon hänen sijaisensa kertomassa omaa kuvitteellista tarinaani. Ja sitten kun lukija lukee, niin mähän en ole määrittelemässä, miten hän sitä lukee. Eli niin kuin hän toivon mukaan ottaa sen itselleen, jolloin se kirjailija on siinä semmoinen, se on sen lukijankin sijainen. Eli jos on vaikea asia esimerkiksi, jonka kirjailija pystyisi antaa sille sanoja, joskus jopa sanattomalle, jos saisi sanottua, niin silloinhan se on lukijallekin hyvä, jos pääsee liikuttamaan semmoisia kohtia tai tunteita. Tämmöisessä kaikissa on. Ja semmoista palautetta tämä kirja on saanut kyllä tosi paljon, Omat kuvat. Moni on tullut mullekin sanomaan, että se on liikauttanut jotain semmoista kohtaa, jota ei oikeastaan tiennyt, että on edes olemassa itsessä. Joo, se on totta, että eniten tästä on tullut palautetta kuin mistään mun kirjasta, ja se on juuri tuon suuntaista ja yllättäviltäkin tahoilta, että se on ollut tosi hyvä palaute lukea. Ne on kaikki kirjallisia ne palautteet, että kukaan ei ole vielä pysäyttänyt kadulla. Ehkä tänä iltana saat sitten jonkun tämmöisen henkilökohtaisen palautteen. Myös tämä itse teos tapahtuu jollain tapaa toden ja fiktion risteyskohdassa. Omat kuvat on romaani, mutta siellä on paljon semmoista tunnistettavaa sun kirjailijaurasi varrelta. Siellä mainitaan muun muassa nimeltä kaikki sun päähenkilöt. Miksi sä halusit ottaa sun päähenkilöt mukaan tähän uuteen kirjaan? Päähenkilöt ovat tärkeitä ja ne on mulle läheisiä. Ja he niin kuin ovat keskenään nyt yhdessä. Että ne on, mä oon koonnut ne näiden 30 vuoden aikana samalle hyllylle. Alkuvuosina, alkuaikoina uraani, niin menin työhuoneelle ja näin siellä kuvitteellisen hyllyn, jossa silloin eka kertaa, kun mä näin sen ikään kuin, niin siellä oli vasta Vilja tästä esikoisteoksesta ja Säde, romaanista Säde. Ja muistaakseni tämä Elisa oli sitten rakkausmuistojen syntymässä, niin minulla oli sellainen tunne, että ne katsoo, että minkälainen sieltä nyt tulee. Että vähän siihen tyyliin, että otetaanko. Ja tämä on niin vahva mielikuva, että se on säilynyt sitten läpi kaikkien näiden. Ja nythän siinä on, onko niitä nyt yli 20 nimeä kutakuinkin. Niin sieltä ne odottivat aikansa toisiaan. Ja nyt se hylli on niin tiivis, että siitä mulle tuli sitten myös se, että nyt nämä on kirjoitettu, nämä naiset kasaan. Ja myös siitä, että mä olen, musta tuntuu, että siinä esseestä on kuitenkin jo yli 10 vuotta, mä oon jossain sanonut, muistaakseni 10, että haluaisin nähdä kokonaisuuden, sen mitä mä oon tehnyt, niin kokonaisuutena. Ja nyt mulle tuli sitten tätä omia kuvia tehdessä, että hyvä tavat on, nyt se on se kokonaisuus, että se on nyt tässä. Ja siitä tulee tämä, että se on nyt mahdollisesti mun viimeinen romaanini, joka tuntuu luonnolliselta. Mutta eihän sitten elämästä koskaan kokonaan tiedä, kuinka se menee. Sä oot myös sanonut, että se tunne, että tämä on sun viimeinen romaani, on ihan yhtä vahva kuin se tunne aikoinaan, että susta tulee kirjailija. Kerrotko vähän siitä, että mistä tuli tunne, että susta tulee kirjailija? Joo, mä sitä ihan alkutunnetta en muista, se on ollut hyvin pienenä, mutta sen mä muistan, kun mä oon sen ääneen sanonut, koska mä oon kertonut sen myös tälle, jolle mä oon sen sanonut, niin puhelinkeskusteluissa elämän varrella. Mä olin 9-vuotias ja kansakouluun tuli uusi tyttö,
jonka kanssa sitten kuljettiin samaa polkua. Ja hän kysyi sitten, että mikä sinusta tulee isona. Ja minä sanoin, että minusta tulee kirjailija. Ja hän sanoi, että ei oikein voi, koska ne on kaikki miehiä, niillä on parta ja ne on vanhoja. Eli, mutta mä en lannistunut tästä, vaan vakaasti ajattelin, että musta tulee kirjailija. Mä olin sitten 35-vuotias, kun esikoisteos ilmestyi. Ja olin jopa semmoisen elämänvaiheen elänyt, että mä ajattelin, että mä hävitän kaikki nämä liput ja laput, joita täällä on pitkin poikin. Ja lopetan tämän niin kuin kirjailijaksi tulemisen. Niin sitten kun mä menin nukkumaan, tätä kesti monta vuotta, niin sitten mun oli pakko, sillä mä tein aina proosaa enkä runoja, niin tehdä semmoinen tarina loppuun ja sitten se opetella ulkoa ja sitten mä sain nukahdettua. Ja aamulla mä en muistanut siitä mitään. Ja mun tarkoitus oli vaan lopettaa, eikä niin kuin harjoitella proosaa. Että sillä lailla mä pitkään ajattelin, että mä oon runoilija, mutta sitten mä tein niin kuin itseltänikin salaa siis unikirjoittamista tällaista. Se oli aina proosaa. Eli sitten musta tuli kuitenkin proosakirjoittaja. Mistä se ensimmäinen romaani sitten sai niin kuin lähtölaukauksensa? Ai, toi Enkeliyöt. Se sai mä lähetin sen. Ei, mä lähetin runoja eri tahoille ja sitten yksi taho kirjoitti mulle, niitä oli 28 kappaletta. Mä muistan sen, kun mä sain sen 86 vuonna aikaiseksi Länsi-Irlannissa keväällä, kun asuttiin silloin siellä. Ja niitä oli siis kovin vähän. Ja lähetin ne Hannu Mäkelälle, joka kirjoitti palautteessa, että lukisin mielelläni proosaasi. Niin mähän tottelin välittömästi. Mä olin lukenut sen palautuskirjeen puistossa, koska mä haluaisin lukea sen niin kuin rauhassa. Ja juoksin kotiin. Ja sitten kirjoituskoneen äärelle ja kirjoitin 7 sivua. Ja silloin syntyi se Enkeliöiden Vilja. Sillä ei ollut vielä heti nimeä Viljalla, mutta sitten hänestä tuli Vilja. Mutta siinä tuli jo, se tuli ihan samalla lailla, kun mä olin harjoitellut sitä proosaa siellä päässä. Että tämä oli se sysäys. Ja sitten Tammihan järjesti sitten nuorten kirjakilpailu. Mä en ollut koskaan ajatellut, onko se nuorille, vanhoille vai kelle se on, vaan tein sen. Ja sattui sitten silleen, että mä näin tämän ilmoituksen ja panin sen postiin. Ja sato kaatamalla, kun vein sen postiin. Ja ajattelin, että tämä tietää hyvää. Kun mä olin läpimärkä, se varmaan se käsikirjoituskin oli litimärkä. Mutta onko sulla tullut missään vaiheessa semmoista hetkeä, että sä oot ajatellut, että nyt ei tulekaan uutta tekstiä? Mä tiedän, että se voi olla varsinkin ensimmäisen kirjan jälkeen vaikeaa, mutta onko semmoista hetkeä ollut? Et mulle se on perustunut aina siihen, se täytyy olla niin kuin valtava luottamus siihen, että sitä, se tulee sitten. Että ensiksi huijataan, ajatellaan, että pari viikon päästä aloitan ja sitten aloitetaan. Tavallaan niin kuin, että sä on vielä aloittanut, sä et ole vastuussa mistään. Että aloita vaan, että tavallaan se on semmoinen vapaa alue. Ja siellä voi sitten kuinka vaan toimia. Mutta ja nytkään se ei ole tullut sillä lailla, se tuli tämä, että tämä on viimeinen. Että tässä se on. Se, mitä mä oon niin kuin etsinyt ja tavallaan niitä ehkä ydinkohtia myös vaan häivähdyksenä käsitellyt. Mutta mulle tämä on nyt niin kuin kirkkaampi teos tietyltä osin. Tässä on läsnä monet samat teemat kuin sun aikaisimmissa teoksissa. On paljon menetystä ja kuolemaa ja myös sitten tämmöistä sukupolvien ketjuja ja erilaisia siirtyviä traumoja. Oletko sä ajatellut, että tämä on se, mistä sä haluat kirjoittaa? Tai
No sä oot kyllä nyt sanonut tästä, että en. Se ei ole tietoista, mutta onko se sulle tullut yllätyksenä, että nämä on semmoiset teemat, mitkä sieltä hyvin voimakkaasti nousee sun kirjoista? No ei oikeastaan, että koska sen oman elämän nyt tässä iässä jotenkin tietää, että mitä polkua on menty ja mitä siellä on tapahtunut ja näin poispäin, niin tietyt on niin kuin tulisi kohti sellainen voimakkaammin, jota on sulkenut pois ja sitten ymmärtää, että ei se pois sulkemalla ei auta mikään, että ottanut sen fiktion suojan siihen ympärilleen ja mennyt sitten kohti joitakin asioita. Niin se on niin kuin ollut se tie. Niin ja ehkä just jotenkin myös, kun sä puhut tästä, että tekee asioita itseltään salaa, niin myös niin kuin käsitellyt niitä asioita itseltään salaa. Tässä oli tämmöinen kohta, missä sanotaan, että kun jälkeenpäin luen omia kirjoja, niin niihin kirjoitetusta kätköistä paljastuu uutta. Fiktion valo antaa asioille käsitettävät ääriviivat. Joo, juuri näin, että ikään kuin panisi silmät kiinni ja ehkä samaa kuin silloin, että on ennen nukahtamista ollut pakko kirjoittaa, niin nyt pannut sit silmät kiinni ja kirjoittanut. Ja kyllähän mulla käy sillä lailla, että kun mä nyt sitten kirjoitan käsin, niin mä yleensä tiedän, milloin tulee hyvä kohta ja tärkeetä. Niin sen mä sitten peitän ja pidän viikon kaksikin, ennen kuin mä uskallan katsoa sitä. Ja mä oon unohtanut sitten, mitä siinä hyvässä kohdassa on. Mulla on vaan se tieto, että tuossa päin se tuli ja sitten katso sieltä. Ja se on aina ollut sen käsiteltävän romaanin kannalta äärettömän tärkeää. Ja usein nämä kohdat on ollut vielä kielellisesti aika valmiita. Että mä oon varmasti ajatellut paljon, mutta unohtanut sitten, että sen takia mä oon joskus jossain esitelmässä oli Märta Tikkasen kanssa puhumassa, niin piti fiktiosta puhua, niin mulle tuli silloin, että se, että fiktiolla on oma muisti. Juuri tämän oman kokemuksen takia, koska niin kuin ikään kuin mun muisti on mennyt ja siirtynyt sinne fiktion muistiksi, ja se fiktio muistaa, niin sitten mun ei tarvitse niin hirveästi muistaa. Että tämä on tällainen prosessi. Että mä edelleen pidän siitä fiktion muistista kiinni ja tästä fiktion suojasta. Se on kyllä jotenkin kiehtova ajatus, koska usein ajatellaan, että kirjailija kirjaa niitä omia muistojaan teoksiinsa, mutta että se toimii myös toiseen suuntaan, että sieltä kirjasta löytää omia muistojaan. Joo, ehdottomasti. Että, niin kuin sanoin, että ei pääse itsestään eroon eikä irti. Ja tavallaan oppii myös sen, että niin kuin oliko se tässä omissa kuvissa varmasti, että mieli raapisi tyhjää, jos ei siellä olisi niin kuin kirjoitettavaa. Eli mä oon ilmeisesti sen tyyppinen sitten kirjailija, että joka on tarvinnut sinne mielen sisälle tämmöisiä mustia ja harmaita ja myös sen umpihangen värisiä kohtia, että joista sitten niin kuin antaa tulla tekstiä. Yksi tämmöinen kohta ehkä tässä romaanissa tällä päähenkilöllä on tausta, että hän on ollut nuorena parantolassa ja sä oot puhunut siitä, että sä olet itsekin viettänyt nuorena aikaa tuberkuloosiparantolassa. Miten sä ajattelet, että se kokemus on muokannut tätä sun kirjailijuutta? Olisiko susta tullut kirjailija ilman niitä vaikeita kokemuksia? Todennäköisesti ainakin olisi yrittänyt, koska mä menin sinne parantolaan, mä olin saanut ylioppilaslahjaksi juuri Adlerin valtavan suuren kirjoituskoneen, harmaa, suuri, se on niin kuin ompelukone, niin iso ja painava. Niin mulla oli se pikkutyyny myös ja sitten minä itse menin sinne. Niin
joita kantaa mukana Adler ja Kinkomaan parantola, niin on ihan merkki siitä, että mulla sen tunnetaan merkki ulkomaailmasta, että tämä on mulla täällä. Ja mä sitten kirjoitin siellä runoja. Että siis se tuli heti apuun tämä fiktio. Silloin sä oot kirjoittanut vielä käsin vai? Ei. Silloin se oli merkki sieltä ulkomaailmasta. Tavallaan kun yliopisto-opintoja eka vuonna siis kesken, niin semmoinen niin kuin yliopistomaailma tuli sen Adlerin mukana. Varsinkin kun se oli sitten edelliskeväänä saatu ylioppilaslahjaksi. Niin siinä oli sellaista, ja siinä äänessä se, myös tämmöistä konkreettista tekemistä. Että, ja sitten olihan mä jo lukiovuosina sitten, mä oon askarrellut itselleni runokirjan näköisiä kirjoja. Ja sitten niitä ajalla ja sitten kiinnittänyt ja kuvitellut, että ne on niitä runokirjoja. Että se oli semmoinen polku, joka oli käytävä läpi. Että siis kysymys siihen, että olisinko, niin mulla olisi ollut ilman sitä parantolakokemustakin niin ihan jo aineistoa sieltä varhemmista vuosista, että olisin. Hyvä niin. Omat kuvat ei ole mitenkään juonellinen romaani, eikä oikeastaan sun mikään romaani ole kovin juonellinen, vaan se teksti rakentuu semmoisista kirkkaista välähdyksistä, tuokioista ja oivalluksista, joista jokainen lukija sitten muodostaa omanlaisensa kuvan. Onko tämä tietoinen päätös? Onko juoni aina ollut sellainen asia, mikä ei ole kiinnostanut sinua? Ja mä en varmaan osaisi sitä siis myöskään. Että koska se, mä just tämän tyyppinen, mitä mä oon kuvannutkin, niin menee mielellään sinne tiedostamattoman alitajunnan alueelle, koska mun kohdalla siellä on kaikki merkittävä tapahtunut. Ja mä en varmaankaan osaisi kirjoittaa juonellisesti kiinnostavaa kirjaa edes. Ei se onnistuisi. En usko. Se täytyy tulla niin kuin tavallaan omalla painollaan niihin lukuihin. Et kyllä mä nyt on alkanut kiinnostaa ei niinkään juoni, vaan se, että mitä mun niissä käsinkirjoituksissa, niissä muistikirjoissa on poistettu, siis mitä mä oon hylännyt. Mä joskus vielä katon ne, mutta en tee siitä mitään kirjaa, että hylätyt kohdat. Älä sano. Se on niin kuin täynnä punaisia semmosia, älä ota, älä ota, älä ota, ei, ei. Niin. Mitä sä luulet, että miksi sä oot hylännyt ne? No, mun täytyy katsoa ne. Että se tapahtuu niin spontaanisti, että eihän mä siinä mitään niin kuin ajattele. Muuta kuin se, että ei. Mä kiinnostan, että no, olisiko niissä siis joku juoni, kun sä kysyit juonesta, että en tiedä. Mutta tuskin. Voi olla vielä niin kuin hämärämpää. Että en tiedä. Kaikesta tästä heijastuu semmoinen, että sulla jotenkin semmoinen vapaus on hyvin tärkeää sulla kirjoittajana, että se ei ole mitenkään semmoista, se ei tule pakottamalla. Mutta onko sulla sitten kuitenkin ollut jotain semmoisia, no sanoit, että olet yrittänyt komentaa itseäsi, että ei liian monta erilaista käsialaa ja tämän tyyppisiä asioita, mutta onko sulla ollut kuitenkin tiukkoja rutiineja sit siinä kirjoittamisessa vai onko se ollut semmoista, että tiettyinä hetkinä kun on tullut inspiraatio, niin sitten sä oot kirjoittanut? Ja mä oon sillä lailla vanha-aikainen, osahan hylännyt inspiraatio, mutta mulle tulee niitä. Ja mä opin jo aika varhain, siis kävely on sellainen, metsässä kävely varsinkin, noissa Hämeenlinnan harjuilla, niin että aluksi mä en ymmärtänyt ottaa kynää ja paperia mukaan, jolloin mä jouduin niin kuin mumisien päässäni koko ajan äkkiä kotiin, koska sieltä tuli sitä lausetta, mutta mulla ei ollut paikkaa, mihin laittaa sitä. Niin sitten mulla on kynä ja muistikirja pienempi. Tai sitten lappu, vaan pelkkä lappu, johon panen jonkun sanan, että mä muistaisin, mitä sieltä tulee. Eli tällainen rutiini
on, koska oli raskasta kantaa niitä sieltä metsästä kotiin asti, koska tämmöisillä kohtauksilla, jotka tulee, niin on tapana kadota hyvin nopeasti pois. Eli ne ei niin kuin viivyttele. Että vaikka minulla olisi 2 kilometriä takaisin kotiin, niin ne ei viivyttele sitä aikaa, vaan sitten voi häipyä. Et pitää olla aika nopea. Onko muita rutiineja kuin aina kynää ja paperia mukana? Tavallaan niin kuin, ehkä ei ole se, että se niin kuin on lupa tulla sen tekstin myös niin kuin ulkopuolella kaikkien aikojen. Että mä en ole sille, että mä asettuisin 8:00. Vaan sitten jos vaikka kesken mitä tahansa tulee, niin sitten on ne kirjekuoret, jos ei ole muistikirjat sitten. Sitten se on niin kuin myös rutiinia, että totella sitä, joka ei ole rutiinista luotu. Että semmoinen. Sä viittasitkin jo tuohon, että sulla on semmoinen vahva tunne, että nyt kaikki päähenkilöt ovat siellä hyllyllä ja sanovat, että tänne ei enää mahdu lisää. Miltä se tuntuu? Oikein mukavalta. No hyvin tyytyväisiä siellä, että ne ei mene sillä lailla suppuunkaan, että joku mahtuisi vielä, mutta tämä on nyt mun mielikuva. Mutta näin, ne naiset on nyt siellä. Ne on ikään kuin toistensa sielun kumppaneita tai mitä sielun samasta sielusta syntyneitä. Sellainen olo mulla on, että ne on, niitä ei voi erottaa ihan toisistaan, koska jotkut piirteethän heissä on kasvaneet tai häilyneet tai muuten, että se on sitä samaa naiskuvaa jollain lailla. Pienenä tyttönä ja teinimpänä ja sitten aikuisempana. Onko ne omia kuvia? No ei ne oikein kenenkään muunkaan kuvia voi olla, kun en mä voi tästä summas vetää, että tuolta on ottanut kuvan ja tuolta, että kyllä se on mun käsi, joka kirjoittaa ja mieli, joka tuottaa, mutta siellä on se fiktion ihana kerros kuitenkin, että se on siellä niiden kanssa, että ei sitä voi heistä erottaa, koska se on kaunokirjallisuutta. Sä kirjoitat tuossa omissa kuvissa, että käsi harjoittelee nyt pysähtymistä. Nyt sä oot vähän aikaa jo harjoitellut sitä, niin onko se onnistunut jo? No nyt me ollaan muutettu omakotitalosta kerrostaloon, jolloin ihan taatusti kaikki muu pysähtyy paitsi pakkaaminen. Että mä en ole vielä päässyt niin kuin tavallaan puhtaasti kokemaan sitä, miltä se sitten tuntuu, koska nyt on ollut tosi kova urakka ja fyysistä. Mutta jotain sä kuitenkin ehkä vielä kirjoitat, vaikka et romaania. Niin, jos tulisi jotain ajatuksia esseeseen, se voisi olla, mutta en sano, enkä lupaa, enkä tottele mitään. Että se yksi essee tulee, Janet Frame, mä luin sen vihdoinkin tämän autobiografian kunnolla. Ja siinähän esitellään vaan tämä yksi kirja. Idea oli sekin, se vaan, että yksi kirja. En mä olisi pystynytkään hänen tuotantoa lukemaan, vaikka se mulla on se vaatis, että niitä suomennettaisiin. Joka on mun yksi toive tulevaisuudesta. Kun näkisin jonkun hyvän suomentajan, niin sitten olisi ilo lukea. Mutta tosiaan nyt tulee essee tähän suurteoksia kokoelmaan keväällä. Sitä päästään sitten lukemaan. Nyt mä ajattelin, että onko yleisössä ihmisiä, jotka haluaisi kysyä jotain Riitalta? Kiitos. Sanoit Riitta, että sulla on ne kaikki naishahmot siellä hyllyllä, mutta minua kiinnostaa, että missä on Jean? Niin,
Hän on konkreettisesti, onkohan hän 3 vai 4 kirjassa esikoisteoksesta lähtien, mutta en ymmärtänyt sitä esikoisteosta kirjoittaessani. Että näin. No, mulla oli ihan sama kysymys mielessä, että kun siellä hyllyllä on nyt niin paljon niitä naisia, niin eikö sinne mahtuisi nyt sitten toinen hyllyllinen miehiä? Taitaa aika loppua. Joo. Mä oon lastenkirjassa, jossa on 4 osaa, Aatos ja Sofia, niin siinä mä oon ensimmäisen kerran semmoista pientä poikaa päässyt vähän kokonaisemmin kuvaamaan. Ja sitten Saan on kuvattuna, kuka sinut omistaa kirjassa. Et siinä hänellä on pienellä pojalla ääni. Mutta esimerkiksi Kuvittele itsellesi mies-romaanissa on kyllä mies, mutta hän oli tämän romaanin katalysaattori, joka ikään kuin käynnisti näiden 2 naisen kaksoiskuvan. Että mä en osaisi kirjoittaa miehistä. En tiedä. Lisää kysymyksiä. No jos ei vielä tule mieleen, niin mä voisin kysyä tällaisen, että tässä kirjassa sä pohdit myöskin tätä, tai tuot esille kysymyksen, kuka minä olen, ja sanot, että jokainen sitä pohtii mielessään, ja vastaus täytyisi jossain vaiheessa löytyä. Onko nämä fiktiiviset hahmot ikään kuin sulla sellaisia, joiden kautta sä etsit sitä, kuka minä olen? Todennäköisesti, ja ne on niin kuin fiktiivisiä vastauksia, ainakin minulle sitten siihen kysymykseen. Näin mä oon sen ajatellut. Kirjoittaessahan niin mä en ajattele tavallaan niin kuin mitään. Että sitten vasta jälkeenpäin pystyy ajattelemaan, mitä on saattanut ajatella siellä hämärässä. Että tää on tällaista. Lisäkysymyksiä yleisöltä tässä vaiheessa. Kohta ehkä sitten Tintti. Joo, sellainen tuli mieleen, kun oli tämä kirkkaus tästä kirjailijasta ja sitten toisaalta sä olet tässä kirjoittanut niin paljon itsestäsi, että siinä ei varmaan tule tässä viimeisessä kirjassa ongelmia, eettisiä ongelmia, että saako näin kirjoittaa, kun on omista, mutta asettua toisen nahkoihin ja kirjoittaa niin kuin hänenä, niin tuliko sulla koskaan sellaisia kysymyksiä, että voiko näin tehdä? Ei tullut, että mä olin ihan täysin siellä riippukeinussa ja päinvastoin sitten, kun sieltä autobiografiasta jotain näin, että missä mitä hänelle on tapahtunut vaikka, tai paikkoja, missä on ollut, niin mä olin aina et ihan kuin semmoisen iskun saaneen, että hyvä, että mä oon ollut tuolla. Ja sitten taas se ikään kuin olisi kommunikoinut mun kanssani, että siitä vaan saat mennä toisen nahkoihin ja tavallaan ehkä antaa ääntä sitten semmoiselle, jolla ei ole nyt tällä hetkellä suomalaista ääntä hänen tarinalleen. Että siinä on ollut enemmän tämmöistä elämäntarinan kulkua kuitenkin, kun kysyt siitä juonesta. Ei niinkään juonta, mutta mieltä. Mieltä kuvattu. Että koska siihen on niin kuin lainannut omaan mielensä. Että. Näin. Niin, että se ei tavallaan tunnu toisen tarinalta. Niin, on niin kuin sijaistarina. Muistaakseni kirkkaudessa, että sijaisuutta mietinkin jo, niin siinä on yksi, miten kirjailija toimii, että se on toisen sijaisena, mutta itsensä siihen niin kuin antaen, että ei sitä oikein voi toiseen mennä, jos ei sitten itse ole liossa siinä kokonaan, että en osaisi.
Kiitos. Mä oon Pekka Manner. Tuosta kirkkaudesta, siitä on aika kauan aikaa, kun mä luin sen. Aha, selvä. Joo, kirkkaudesta. Kauan aikaa, kun luin sen. Tai en tiedä, mikä on kauan. Aika menee sekaisin. Mutta siinä jäi mieleen se, nyt kun tässä on puhuttu siitä, niin jäi mieleen se nimenomaan, että mikä kirjailijan rooli ja olemus tässä kirjassa on. Kun en mä tiennyt siitä niin kuin tämän uusselantilaisen kirjailijan taustoista yhtään mitään, vaan mä otin sen kirjan kirjana, tämän kirkkauden. Ja nyt kun tämä tuli tässä puheeksi, niin aloin niin palautua mieleen se, että kirjoitatko sä siinä niin kuin toisen, että onko se niin kuin faktaa vai onko se, että mitä se oikein on. Kun olin lukenut sen, niin mä olin tavallaan niin kuin hämmentynyt olla, että mistä tässä on kysymys. Koska se oli niin kuin hänen elämäkertaa ja hänen maailmansa, niin, mutta sehän olikin sinun näkemys asioista. Niin. Joo, eikä sen, siis sehän oli kiinnostavaa luettavaa, mutta eikä se ole oleellista, että oliko se faktaa vai fiktiota. Mutta se on, herätti tämmöisiä kysymyksiä. Joo. Hyvä, kun herätte, koska se on toisen niin kuin olemuksen inspiroimaa. Eli on niin kuin inspiroitunut hänen elämästään, ennenkään hänen teoksistaan, koska ei pystynyt lukemaan niitä sillä lailla, kun ne olisi pitänyt lukea. Et sen takia niitä odottelen suomen kielellä, mutta just se, että siinä on kosketuskohtia, joita mä oon. Jos tämän ottaa sen parantolla, vaikka ne on aivan erilaiset kokemukset, mutta kuitenkin, että on nuorena pois siitä, missä ikään kuin kuuluisi olla, niin nämä on auttanut siihen hahmottamiseen. Eli siihen, että on voinut olla rohkeutta olla toisen sijainen. Että en mä silloin kirjoittaessani kyllä ajatellut enkä asetellut itteni sellaisia kysymyksiä, kun olin siinä virrassa, että ei siellä hirveästi pohdi sitten tätä. Niin joo. Joo. Joo, kyllä. Se on hyvä, että oli. Joo, kiitos. Anteeksi Riitta taas äänessä, kun mä jotenkin koin, että noista sun kirjoituksista, että sä samaistut niin todella valtavan voimakkaasti siihen Janetin elämään, että no me onkin vieläkin jotenkin